Tervehdys, hyvä ystäväni. Haluan toivottaa siunattua alkanutta viikkoa. Tämä viikkohan on niin kutsuttu hiljainen viikko, pääsiäisviikko, jonka aikana muistelemme niitä tapahtumia, jotka meille on talletettuna kaikissa evankeliumeissa niistä Jeesuksen viimeisistä päivistä. Itse asiassa pääsiäisen viittohan meillä alkoi eilen palmusunnuntaina, jossa muistellaan sitä hetkeä, kun Jeesus saapui sinne Jerusalemiin, jossa hänet sitten ristiin naulittiin. Aasilla ratsastajan saapui, niin kuin monet muutkin, hyvissä ajoin saavuttiin juhlille. Jerusalem turposi ihmisistä pääsiäisen aikana, väkimäärä moninkertaistui ja oli hyvä tulla ajoissa varmistaa, että löytyi majapaikka ja saatiin tarvittavat uhrieläimet ynnä muut juhliin liittyvät asiat kuntoon. Raamatusta voimme lukea sitten pääsiäisen tapahtumia. Muistamme, miten siellä ylähuoneessa sitten Jeesus piti viimeiset opetukset, pesi opetuslasten jalat ja asetti ehtoollisen. Siellä he myös lauloivat ja laulettuaan sen kiitosvirren he lähtivät sitten ulos ja menivät Getsemaan. Tätä me kiirastorstaina muistelemme, kun Jeesus taisteli tuskissaan siellä. Opetuslapset eivät jaksaneet. Sinne sitten Juudas Iskariot tuli sotilaiden kanssa, tiesi paikan, missä Jeesus on, kavalsi Jeesuksen ja niin hänet pidätettiin. Pitkänä perjantaina Jeesus kuulusteltiin, monella tavalla pahoinpideltiin, joista julmin oli varmasti ruoskiminen. Ja Jeesus joutui sitten kuulustelujen päätteeksi kuulemaan tuomion, että hänet ristiin naulittiin. Pitkä perjantai ja synkkä päivä. Jeesus koki mitä inhimillisintä kipua, häväistystä, kovaa taistelua. Lähimmät olivat hänet hyljänneet ja niin sitten Golgatalla hänet ristiin naulittiin. Hänen kuolemansa oli voimallinen. Koko luomakunta reagoi siihen. Tuli pimeys, maanjäristys, temppelin esirippu, paksu esirippu repesi ylhäältä alas asti. Ja jopa kuolleita nousi haudoissa. Kuoleman jälkeen Jeesus otettiin ristiltä pois ja Joosef arimatialainen hautasi hänet. Siitä muuten alkoi opetuslapsille todella raskaa päivä. Ei vain niille 12, vaan niille sadoille, jotka Jeesusta seurasivat. Joukossa paljon naisia. He menettivät kaiken toivonsa. Olivat odottaneet, toivoneet jotain muuta. Ja nyt Jeesus tapettiin kuin rikollinen. Hän kuoli. Hänet laitettiin hautaan. Kovat oli syytökset varmasti muillakin kuin Pietarilla, jotka hylkäsivät ja kielsivät Jeesus. Siitä alkoi pitkät päivät. Maailma oli täysin musta. Toivo mennyt ja pelko kaiken sen lisäksi, mitä heille tapahtuu. Jeesuksen seuraajille. Mutta 3 päivän päästä alkoi tulemaan iloisia uutisia. Hämmentäviä uutisia. Hauta, jota vartioitiin tarkasti, jossa oli iso kivi, onkin yhtäkkiä tyhjä. Tästä puhutaan sitten ehtoolliskokouksessa sunnuntaina lisää Jeesuksen ruumiillisesta ylösnousemisesta. Pääsiäinen on aina hieno aikaa, niin kuin muutkin kristilliset juhlapyhät. Mä aina lähestyn niitä siitä näkökulmasta, että mitähän pyhä henki henkilökohtaisesti tahtoo minulle tänä pääsiäisenä puhua. Joskus puhuu jonkun tietyn raamatun henkilön kautta, tietyn raamatun jakeen kautta, jonkun laulun kautta, jonkun runon kautta, näytelmän kautta, ties minkä kautta. Musta on todella hieno lähestyä pääsiäistä, hiljaista viikkoa, odottaen, mitä pyhä henki tahtoo opettaa minulle ja seurakunnalle tänä pääsiäisenä. Mä tykkään hirveästi musiikista. Musiikilla on iso merkitys. Mulla mä kuuntelen paljon ja suosittelen kuuntelemaan hienoja pääsiäiseen liittyviä lauluja. Mä oon jo vähän varaslähtöä ottanut ja kuunnellut jo monia vanhoja ja vähän uudempiakin lauluja
Lasse Heikkilä, katsokaa Tuskiaan, Exitin Getsemane. Hengellistä laulukirjasta ehdottomasti mun yksi suosikkilaulu on Mun tähteni, sä jätit loiston taivaan. Eilen kuuntelin Käy yrttitarhasta polku. Via Dolorosa, aivan upea laulu. Sitten myös niitä iloisia ylösnousemuslauluja löytyy, Miksi hivit hänen haudalleen ja niin poispäin. Kuuntele hyviä lauluja, iloitse niistä, hiljenny miettimään, mitä todella tapahtuu. Katso myös Jumalan palveluksia. Pääsiäisenä tulee paljon hyviä hengellisiä ohjelmia monista eri kanavista ja myös radiosta. Mä luen paljon itse ja tykkään kirjoista ja tänäkin pääsiäisenä olen jo alkanut lukemaan pääsiäisen liittyviä asioita. Tässä on yksi kirja, mitä pitkästä aikaa on taas alkanut lukemaan. Tapaus Kristus, Lee Strobelin loistava kirja. Hän oli ateisti, joka kuuli, että hänen vaimonsa on löytänyt Jeesuksen uskoa ja hän oli ihan shokissa siitä. Niinpä hän, kun oli lakia lukenut, oli lakimies, päätti selvittää, että mitenkä väärässä kristinusko on ja paljonko siellä on valhetta ja epäjohdonmukaisuuksia. Ja hän lähti selvittämään. Kirjasi ne asiat ylös ja matkusti ympäri Amerikkaa etsien parhaita alan asiantuntijoita. Todistaako, että miten väärässä esimerkiksi Jeesuksen kuolemaan väitteet Raamatussa, hänen ylösnousemuksensa ja tyhjää hautaan liittyvät kysymykset. Ja kun hän selvitti niitä, niin hän itse tuli uskoon. Hän tuli vakuuttuneeksi, että Raamattu on totta. Ne asiat on totta, mitä täällä on kirjoitettu. Ja tämä on aivan loistava kirja semmoisille, jotka tykkää semmoista nippelitietoa tämmöisiin vaikeisiin kysymyksiin löytää. Toivotan sinulle, rakas veljeni, sisareni, oikein siunattua hiljaista viikkoa ja pääsiäisen aikaa. Herramme Jeesus Kristus on ristiin naulittu meidän syntiemme tähden, mutta hän on ylösnoussut ja hän elää, on Isän oikealla puolella ja kerran hän on tuleva takaisin. Siunausta kaikille.